Hei vaan kaikki, mä oon Peltterin Titta. Sydän jyskyttää ihan hirveästi. Katsotaan mitä tästä tulee, mutta sanon jo tässä nyt aluksi, että tulen tämän esityksen lopuksi esittää teille kysymyksiä, että mitä toivotte, että maakunnallisesti yhdessä tehtäisiin ensi vuonna ja sitten, että mitä toiveita on muutosagentin ja kunta-agentin työlle. Että kun olette tätä päivää kuunnellut ja mitä kaikkea on tehty, tämä oli tietty pintaraapaisu siihen oikeastaan, että mitä on tehty huomenna sitten syvemmin, mutta jos tuli jo jotakin semmoista mieleen, että tätä olisi syytä jatkaa, niin toivon, että sitä vinkkailtaisin tässä. Toki sitä kysytään sitten, tuolla oli toi toiveiden seinä, sinne voi käydä laittamassa paperille, mutta myös sitten tämän palautekyselyn yhteydessä tämän seminaarin, niin kysytään teiltä toiveita siihen. Mutta siis Pippuri-hanke päättyy tämän vuoden jälkeen, mutta työ on saatu alkuun ja jatkuu sitten vahvasti ensi vuonnakin, että mä voisin vaihtaa noita dioja. Ja sitten, vaihtuuko se sinne? Ei. Se ylempi vihreä. No niin, se oli liian lähellä. joo, Lape-hankkeessa on ollut hyvät rakenteet luotu kansallisesti sillä tavalla, että on pitänyt luoda maakunnallinen Lape-ryhmä ja sitten sinne kuntien tasolle Lape-ryhmä, joka on sitä verkostojohtamisen rakennetta, kuntatoimijoiden, seurakuntajärjestöt puitteissa ja siellä on kokemusasiantuntijoita. Ja nämä rakenteet jatkuu myös ensi vuonna. Että tämä on ollut melkein sitä Lapen parasta antia ja kyllä kunnistakin on tullut viestiä, että on ollut hyvä yhteinen keskustelupaikka ja sitten maakunnan Lape-ryhmä on ollut se kuntien välisen yhteistyön yhteinen keskustelupaikka, että valtion avustuksen ehtonaakin kunta- ja Lape-agenttien osalta on se, että nämä rakenteet jatkuu. Kehittämistyön painopiste on jo nytkin ollut niissä eri organisaatioissa, että siellähän on tapahtunut paljon, mutta tämä maakunnallinen yhteinen työskentely vähenee hankkeen päätyttyään tietyltä osin, että se painopiste siirtyy sinne kuntiin. Ja tuossa viitattiin jo siltaamissuunnitelmiin, eli jokainen kunta on tehnyt nyt se raporttia siitä tehdystä työstä ja sitten tehnyt suunnitelmaa, että miten sitä työtä jatketaan vuonna 2019. Ja meillä on ollut semmoisia aluetapaamisia, Hannan kanssa ollaan käyty lounaiseen Luoteisen alueen aluetapaamisissa, jo siellä on useampi kunta ollut samassa tapaamisessa ja eilen oltiin Pirkkalassa ja etelä on tiedossa ja itä on sitten jossakin vaiheessa. Tamperetta on keskisen alueen osalta tavattu ihan ominensakin ja voin sanoa, että jos tänään tuli tunne, että on paljon kaikenlaista tapahtunut, niin olisitpa ollut kuuntelemassa niitä kuntien juttuja, että siellä kuntatasolla on niin kuin tapahtunut todella paljon konkreettisia asioita ja niin kuin hyviä suunnitelmia tehty ensi vuodelle. Ja kunnat on saanut niin kuin vinkkejä siitä toistensakin niissä tapaamisissa, niin kuin, että mitä kannattaisi tehdä. Ja me on kuultu niissä tapaamisissa kysytty kunnilta, että mitä te toivotte, että ensi vuonna tehtäisiin yhdessä. Että ihan näin isolla sykkeellä ei voida mennä ensi vuotta, vaan pitää niin kuin yksinkertaistaa ja selkeyttää ja niin kuin valita ne kärjet. Ja sen verran jo voin sanoa, että mitä sieltä niin kuin on noussut, niin sieltä on noussut se, että nuorten asioihin olisi hyvä niin kuin keskittyä sekä siihen varhaisempaan vaiheeseen, että myös sitten siihen vaiheeseen, kun nuorella ja perheellä on isoja ongelmia, päihdemielenterveys tai muuta isoa problematiikkaa. Että se on jäänyt tässä Lape-hankkeessa vähän pienemmälle huomiolle ja me eletään täällä Pirkanmaallakin semmoisessa tilanteessa, että nuorten korjaavien palveluiden tarve on niin kuin kasvanut lastensuojeluun ja nuorisopsykiatrisen osuus niin kuin huimasti ja jotakin tulisi niin kuin tehdä toisin ja ehkä uudella tavalla. Ja sitten siellä on noussut näissä kuntatapaamisissa myös se, että sitä olisi hyvä jatkaa erikoissairaanhoidon ja perustason yhteistyön niin kuin kehittämistä, että se on tarpeellista. Sitten kunnista on noussut esiin se, että näitä vertaisryhmiä niin kuin oman kunnan osalta välttämättä ei tule sinne oman kunnan ihmiset sinne järjestettyyn, että on vähän hankala voi olla
jostakin eroasioista puhua, kun sä sit kaupassa näet sitä kaveria niin kuin seuraavan kerran, että voitaisiko näitä järjestää niin kuin ylimaakunnallisesti. Sitten nämä eroasiat on sellaisia, johon on toivottu yhteistä työskentelyä perustason. Paljon on tullut toiveita, mutta niitä nyt sitten kysytään teiltäkin. Ja meillä on tarkoitus maakunnan LAPE-ryhmässä marras- ja joulukuussa tehdä päätöksiä siitä, että mitä me tehdään yhdessä ensi vuonna. Eli nyt on mahdollisuus siis siihen vaikuttaa. Me on sovittu siitä tulevasta kehittämistyöstä sillä tavalla, että kun meidän kehittämisen kärjet sovitaan, niin sitten kunnat ja eri organisaatiot nimeää niihin ihmiset niihin työryhmiin. Ja LAPE-muutosagentti, kunta-agentti ja sitten sovitut muut toimijat on niiden yhdyshenkilöiden lisäksi niissä työskentelyissä mukana. Ja tarkoitus on, että se ei ole irrallisia ryhmiä, vaan että niistä sitten kootaan viestiä ja ajatuksia kuntien ja maakunnan LAPE-ryhmän niin kuin käsiteltäväksi. Ja tietenkin sitten tuohon sote-valmisteluunkin, että sillä tavalla meillä kun on tämä sote-valmistelu ja LAPE-työ mennyt aika käsi kädessä, niin kun viestit menee niin kuin molempiin suuntiin, että ei tehdä irrallisesti sote-valmistelua. Mutta jotakin on jo niin kuin tiedossa, että mitä ensi vuonna jatkuu joka tapauksessa. Lapset puheeksi asioista ei ole tänään puhuttu, mutta se on sellainen kokonaisuus, joka jatkuu ensi vuonnakin. Että me on koulutettu tämän hankkeen aikana 22 lapset puheeksi kouluttajaa ja ne koulutukset jatkuu myös ensi vuonna. Ja se yhteyden koordinointi, että se on ollut mun vastuulla se lapset puheeksi kokonaisuus ja kun mä jatkan ensi vuonna, niin se jatkuu luontevasti. Että jos täällä on lapset puheeksi kouluttaja, niin voisi nousta ylös, että Kirsi ainakin mä pongasin ja ketäs muita täällä on? Aha, meidän porukasta ei joku Kirsi, mutta siis 21 muutakin on siis koulutettu ja eilen lähti kevään koulutuskutsu ja Kirsi sanoi, että ryhmä on melkein täynnä jo, että nyt ketkä sai eilen multa postia, niin kipin kapin nopeasti ilmoittautumaan. Mutta sitten iloinen asia on se, että tuo maakunnallinen nepsytyö jatkuu, että Tampereen kaupungin nepsytukitiimi on ottanut vastuun siitä koordinoinnista ensi vuoden osalta, että siinä se kehittämisryhmän työskentely ja yhteinen kehittäminen on nähty niin tärkeäksi, että on itsenäisesti tehty päätös, että jatketaan sitä maakunnallista työtä joka tapauksessa. Systeeminen lastensuojelun tiimimalli työskentely jatkuu sillä tavalla, että Pirkanmaaltakin tehdään hankehakemusta ensi viikolla, kun se piti palauttaa, jotta saataisiin kouluttajakoulutusta Pirkanmaalle, että voitaisiin viedä sitä mallia eteenpäin eri tiimeissä. Ja sitten tuo Päiväperhon valtionavustus niin kun on ensi vuodellekin ja sekin työ jatkuu Päiväperhon voimiin ja jonkinmoista koordinaatiota siihenkin sitten jatkuu. Ensi vuonna aloitetaan, tai on jo käynnisteltykin sitä vähän, mutta siellä talvipäivillä sitten vahvemmin tarkennetaan, että tehdään lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaa maakuntatasolle. Se tulee olemaan niin kuin semmoinen tärkeä työväline kyllä sitten meille kaikille sekin. Ja perhekeskusagentteja nyt koulutetaan näissä valmennuksissa, niin on järkevää ainakin paikallisella tasolla sitten, että verkostoituvat ja tekevät yhteistyötä, mutta myös maakunnallisesti. Viittasin tuohon lasten ja perheiden sote-valmistelutyöhön jo, että sehän nyt tänään tuli jotain uutisia siihenkin liittyen, että sitä kun jatketaan, niin tehdään työjakoja, että mitä niin kuin LAPEn puitteissa tehdään ja mitä sote-valmistelussa tehdään. Että LAPE-hankkeessahan ei juurikaan ole yksittäisiä palveluita niin kuin koskien niin kuin tehty sitä kehittämistyötä. Lastensuojelun sosiaalityö nyt on ehkä oma kokonaisuutensa, mutta sitten siinä sote-valmistelussa niin kuin käydään niitä palveluita läpi ja rakenteita ja sen tyyppisiä, niin kuin mitkä vaikuttaa siihen arjen tasolla tehtävään työhön kuitenkin. Mutta mitäs sitten, millä sitä tapahtuu niin kuin ensi vuonna sitten? LAPE-ryhmät on tietenkin tärkeä rooli, mutta sitten valtionavustusta saadaan ensi vuodelle LAPE-muutosagentin palkkakustannuksiin ja sitten tulee uusi toimija, kunta-agentti ja 5 Suomeen ja tällä alueella se palkataan Tampereen kaupungille
Ja tämä kunta-agentti tulee työskentelemään Pirkanmaan, Kanta-Hämeen ja Etelä-Pohjanmaan kuntien sivistystoimen kanssa ja tekee tätä yhdyspintatyötä. Tällä alueella on reilu 50 kuntaa, että työsarkaa on, mutta varmasti se on maakuntien laperyhmien kanssa yhteistyötä ja tämmöisissä isommissa foorumeissa ja muutosagenttien kanssa yhteistyötä ja sillä tavalla, että en usko, että sitä työnkuvaa voidaan tehdä sellaiseksi, että sivistystoimenjohtajien kanssa niin kuin, tai sinne jalkaudutaan sinne kuntiin niin vahvasti. Mutta se varmaan siitä kuulemme tarkemmin myöhemmin. Sitten meille tullaan Pirkanmaallekin tarjoamaan tämmöinen Lapen muutosakatemia työskentely. Se piti käynnistyä syksyllä 2018, mutta käynnistyy varmaan sitten keväällä 2019. Tulee olemaan sarja päätöksentekijöille, johdolle ja esimiestasolle, jossa niin kuin pyritään edistämään tätä Lape-asiaa niin kuin silläkin tavalla. Tarkempi sisältö varmaan tarkentuu tässä syksyn mittaan, että viidessä maakunnassa sitä lähdetään viemään eteenpäin etupainotteisesti. Pirkanmaa ei ole niissä maakunnissa, mutta me saadaan sitten vähän kypsempää esitystä, kun toiset on ekana sitä harjoitellut ja mallintanut sitä. Ja sitten tiettyä kansallista työtä niin kun jatketaan, että tuosta lapsistrategiasta ja noi ministerit toivat esiin, se jatkuu kansallisen lapsistrategian aineisten valmistelu. Yksi lapsi, yksi tilannekuva -työryhmän työ jatkuu, sitten tämä systeemisen lastensuojelun tiivimallin hanke ja tuki THL:stä jatkuu niin kun ensi vuonna ja sitten perhekeskus toimintamallin yhdyshenkilöiden yhteinen työskentely jatkuu ylimaakunnallisesti. Mutta mun pölötysosuus oikeastaan loppukin tähän, että jos teille tulee mieleen, että mitä pitäisi yhdessä tehdä ensi vuonna, tai mitä ajatuksia siihen liittyen, niin mielellään niitä vinkkejä otetaan vastaan.